Ja nämä pojat saivat omaisuuden tahattomasta lainaanottamisesta ja vahingossa särkemisestä 25 päiväsakkoa eli 150 €. Mutta sehän oli ilmiselvä murto. Joo, mutta tuomari Jarni Ero kommentoi vanhukselle, että kannattaisi. Kannattaisi hankkia parempi lukkoseppä ja pysytellä ihan vaan himassa. On se. Hän on sekaisin. Ilmiselvää työssäväsymystä voi tapahtua meille kelle hyvänsä. Tavamyytti Raipola. Tää helvetin äkkiväärää sä oikein touhut sen mun Marketta-tädin asuntohomman kanssa. Hetkinen. Terve vaan, terve, joo. Ja kiitos viimeisestä. Mä vähän ajattelin, kun Kolli kun oli, että pakko se oli melkein sukua olla, joo. Ai hän on sun äiti. Täti, isän sisko. Niin, täti. Sanois mä äiti. Niin, täti. Tarkoitin täti, joo. Joo. Eikö ollut hyvä tarjous, minkä mä jätin, Mitä, Kyllä mä tiedän, millainen umpikierro joppari sä oot. Mä tuun sinne. Mä oon aivan hetken kuluttua siellä. Hei, älä. Mä tuun sinne. Tää on klieri homma. Selkeät skeitsi. Joo, hei. Kaupunginsinööri Henrikki Demari. Raipola Vellu tässä, moi. No, tuliko kaupat? Ei, kyllä tää tästä. Mutta katos, kun sen muijan veljenpoika on joku lakimies. Että se rupesi jotain päsmään. Voi olla, että menee hankalaksi. Kuka? Tämmönen kuin Kalervo Kolli. Mikä? Kolli. No ei, kun siis Kolli. Kalervo Kolli. Kolli, sama nimi kuin sillä muijalla, Kolli. Niin sanoks mä hänelle sitten ihan näin rehellisesti, että teikälään on niinku on kiinnostunut tästä tilasta. No et rupee lakimieleen kertoa, että minä oon kaupan takana ja käytän tommoista petin pulvania tässä. No tulehan se jossain vaiheessa kuitenkin ilmi. No ei tule ei saa tulla hoida homma täällä on rupeaa jo kiire kaupunginjohto haluaa ensi viikolla nähdä kaavasuunnitelmaa. Tämä homma hoituu, mutta meidän täytyy tarkistaa näitä meikäläisen prosenttiosuuksia tämän sopimuksen puitteissa, että siis siinä...